Toimiiko idea? Se on kokeilun paikka. Kokeilunpaikka.fi synnyttää ideoista konkreettisia kokeiluja yhdessä muiden kanssa. Kokeilun paikka yhdistää ideoijat, sparraajat, rahoittajat ja käyttäjät. Näin se toimii. Jätä haaste. Oletko kohdannut epäkohdan, johon toivoisit ratkaisua? Heitä haaste kokeilun paikkaan. Jaa ideasi. Keksitkö ratkaisun haasteeseen tai onko sinulla muu testaamisen arvoinen idea? Kerro ideasi, niin jalostetaan sitä yhdessä. Tee kokeiluehdotus. Luonnostele ideastasi konkreettinen ehdotus. Kuka kokeilee, mitä, missä ja miten. Hae rahoitusta. Rahoitusmalleja on useita. Voit hakea joukkorahoitusta tai osallistua avoinna olevaan rahoitushakuun. Toteuta kokeilu. Nyt idea konkretisoituu kokeiluksi. Näin selviää, toimiiko se vai ei. Jaa opit. Kokeilun jälkeen opit jaetaan muiden kanssa. Näin syntyy arkea parantavia ratkaisuja. Tervetuloa kokeilun paikkaan. Ideoidaan, kokeillaan ja luodaan uutta. Yhdessä.